Hei, tänne Kuikannaksen keittiöön. Täällä on valmistunut Texas grillipihvejä. Ja salaattiakin on. Päiväysvanhaa todennäköisesti, mutta syödäänhän se pois. Vai mitä sanoo Höyry? Mä sanoisin nyt kyllä, että en mä tiedä yhtään mistään. Vai pitääkö meidän kysyä kommentaattorilta Eino H. Kentältä? Joo, nyt Eino H. Kenttä sanoo. Joo, se on hieno juttu, kun paistetaan vähän lihaa, niin... Mä menisin tuossa sanoa jotakin, mutta onko tää niinku joku Ylen kommentaattori, ettei niinku saa puhua mitään. Oli saatanan kylmä ilma, ettei malta paistaa riihi. Mä justiin meinasin kehua, että niin olipa kaunis ilma, mutta kun sä puhuit niin kauan, niin vittu kylmäksihän tämä kerkis menee. Niin, näin siinä voi käydä. Joo, näin, mutta... Voi voiko? Mutta en mä tiedä, en mä tiedä. Ei tästä kukaan mitään tiedä, mistään mitään.